Visma Fivaldi on pilvipalvelu, joka sisältää kaikki tilitoimiston tarvitsemat ydintoiminnot kirjanpidosta palkanlaskentaan ja pankkiyhteyteen. Kiinteistöhallinta tarjoaa lisäksi työkalut isännöintitoimintaan. Yksi järjestelmä riittää hoitamaan erilaiset asiakkuudet ja mahdollistaa joustavan työnjaon asiakkaan kanssa. Voit hoitaa asiakkaan kirjanpidon manuaalisesti, tai asiakas voi ottaa käyttöönsä tarvitsemansa sähköiset kokonaisuudet, tai kaikki voidaan hoitaa sähköisesti Fivaldin avulla. Asiakkaasi kirjaamat tiedot siirtyvät suoraan kirjanpitoon. Ohjelmisto tarjoaa teille molemmille näkymän yrityksen taloudelliseen tilaan, avoimiin laskuihin ja kassatilanteeseen reaaliajassa. Tuloslaskelmalta ja taseelta pystyy porautumaan tositteelle, vientitasoon ja tositteen kuvaan asti. Massa- ja automaattitoiminnot helpottavat rutiineja. Voit esimerkiksi perustaa malliyrityksen ja tilikartan kaikille samankaltaisille yrityksille. Fivaldi sopii kaiken kokoisille tilitoimistoille. Pienille se tarjoaa ison tilitoimiston työkalut edullisesti. Visman reilu kumppaniohjelma tukee monin tavoin sähköisyyteen siirtyviä tilitoimistoja ja mahdollistaa uudenlaisen ansaintalogiikan. Asiakas tekee sopimuksen ohjelmiston käytöstä suoraan kanssasi, joten Fivaldi voi olla osa palveluasi. Perinteisen sovellustuen lisäksi tarjoamme ympäri vuorokauden käytettävissä olevan asiakasportaalin sekä oppimisympäristön. Kumppani vastaavilta saat tukea asiakkaiden siirtymisessä sähköisyyteen. Fivaldi on myös hinnoittelultaan järkivalinta. Hinta perustuu käyttäjätunnuksiin, eikä siten aiheuta ikäviä yllätyksiä. Sekä sinä että asiakkaasi voitte valita tarvitsemanne ominaisuudet. Maksatte vain käyttävistänne sovelluksista. Jo yli 600 tilitoimistoa ja 70 000 yritystä ympäri Suomen luottaa Visma Fivaldiin.